Morjesta kaikille ja tervetuloa Mönkijävarikon YouTube-kanavan uusimman videon pariin. Ja tämän videon aiheena on MacOffin Waterless Wash, eli kun sun pitää pestä jotain, mutta sulla ei ole vesipistettä saatavilla, niin silloin tämä aine on sun paras kaveri ja teholtaan lähes yhtä hyvä kuin MacOffin Motorcycle Cleaner, eli varsin pätevä mönkijänpesuun, maastopyöränpesuun, autonpesuun, työkoneenpesuun, ruohonleikkurinpesuun, oikeastaan minkä tahansa laitteen pesuun. Let's go, lähdetään katsomaan mitä se tekee ja miltä se näyttää. No niin, ei muuta kuin bra bra muda fukas. Eli lähdetään hommiin. Eli aine on tässä. Ja tosissaan tää on niin kuin nimi sanoo. High Performance Waterless Wash. Eli kun sä haluat pestä jotain eikä sulla vettä saatavilla, niin tässä aineessa tai tämän aineen kanssa sä et sitä tarvii. Ja mä nyt oon käynyt 3 päivänä ajan enskaa. Tässä on tämmöstä hiekkaa. Kaikkea tällaista pikku nuhjua, suhjua, tiedättekö, tässä mönkkerissä. Niin nyt lähdetään vähän testiin tätä ainetta. Täytyy myöntää, että mä oon tämän muutaman kerran testannut ja tää vaikuttaa erittäin lupaavalta. Ja lähdetään käyttää tätä ihan tälle, että vetään nää, luonnollisesti nämä pinnat tällä läpi. Mä nyt en mitenkään älyttömästi tätä ajatellut, että roiskittaa. Mä ihan tälle. Itse asiassa kokeillaan tänne renkaisiin kyllä. Nääkin on vähän, varsinkin nämä takarenkaat, niin pikkusen on tämmöset likasen sutjakat. Tosta vaan. Ja siis oikeesti jättää haju. Tää tuoksuu huppapupalle. Tiedättekö huppapuppakarkki, sen mansikkakarkki? Ei kun se purkka. Huppapuppa mansikkapurkka. Niin tää tuoksuu sille. En oo koskaan imppailu mitään, mutta tätä vois vähän imppailla. Tosta varmaan lähtee tosta kommentista jotkut mainostuvat tältä videolta. Se oli sen arvosta. Mut näin. Perinteisesti käydään paikat läpi. Sitähän mä en tajunnut, että täällähän on niinku syksy ja mä oon teepaita sillä ja täällä on oikeesti aika kylmä. Onko se siinä? Ihan tämmönen kevyt kikkelis kokkelis. No. Ja sitten antaa sen siinä pikkusen levätä ja tuossa nyt näkee hyvin, että täällä on tätä kakkaa ja roisketta. Ja sit kun tää nyt on semmonen aine, että sä levität tän tohon mönkijän pintaan ja sä et huuhtele sitä pois veellä isolla vesimäärällä ja vaan sä käytät mikrokuituliinaa, niin totta kai pitää katsoa, että siellä nyt ei ole mitään älyttömästi hiekkaa ja kivenmurikoita, vaan enemmän ehkä tää aine on semmoseen roiskeiden putsaukseen, pinttyneeseen semmoseen ajomuhjuun, tiedättekö? Niin ettei sitten vaan naarmuta niitä omia katteita. Ja tää on tosi tämmöstä nestemäistä ainetta. Joo. Taas ensituntumat. Ainakin tää tuoksu on kyllä niinku tää on jotain niin käsittämättömän herkullista. Että niin kuin tiedätte, mansikka huppa buppa. Ai että. Alkaa näköjään syksyäkin tehdä, kun on kaiken maailman lehtiä täällä. Mut joo. Katsotaas mitä se nyt tekee sitten tälle mönkijälle. Eli se niin kuin pehmentää kaiken semmosen pinttyneen skeidan tosta. Ja tää jättää myös mustille mattapinnoille, eli näille mustille katteosille, niin tämmösen aika kivan vettä hylkivän pinnan. Eli tää niin kuin syrjäyttää veden. Täälläkin on vähän sadellut, niin tää on märkä tää mönkijä. Syrjäyttää veden ja jättää sen niinku pisaroiksi tohon päälle. Eli kyllä tää niinku vähän nyt rupeis näyttää siltä, että tää vois mennä jatkoon tää aine. Joo. Tosissaan syrjäyttää veden, jättää veden pisaroina sitten tohon. Eli silloin kun vesi pisaroituu, niin sehän tarkoittaa sitä, että se haluaa se valua. Tasaisilta pinnoiltahan se ei valua. Joo, penkkiin toimii myös. Hei, tää rupeaa jättää näyttää ihan loistoainelta. Mullakin tässä nykyisessä sijoituspaikassa, kun ei ole vesipistettä tälle mönkijälle, niin
mä luulen, että tämä aine yhdistettynä SC1 pinnotteeseen voisi olla se meikäläisen uusi juttu. Mä nyt, jos mietitään tuota aineen tehoa, verrataan sitä vaikka tuohon Makoffin Motorcycle Cleaneriin, niin en huomaa mitään eroa siinä. Ihan yhtä hyvin lähtee pois kamaa ja niin kuin näkyy täällä, vesi valuu pois. Eli se tosissaan syrjäyttää tuon veden ja kosteuden ja tekee siihen semmoisen kalvon, niin kuin Makoffin kaikki aineet tekee. Mutta tämä aine kun tehostaa sillä SC1:llä, että saapii sen pinnotteen, sitten siihen päälle, kun ei juurikaan tartu enää mikään, niin sen jälkeen tätä ainetta, niin päästään periaatteessa samaan lopputulokseen ilman vesipistettä, kuin että jos sulla olisi vesipiste, sä käyttäisit tehokkaampia aineita. Eli Makoffi Waterless Wash, edullista sarjaa, niin kuin kaikki nuo Makoffin tuotteet ja S1:n tuotteet. Ja pullo näyttää tältä. Ja onhan se pinkki kuin mikä. Eli tästä nyt loppukaneettina Makoffin High Performance Waterless Wash. Kyllä me laitetaan se jatkoon. Sanotaan aineelle nyt 4,5/5. Ja se on hänessä. Hei, kiva kun katselitte videon. Nämä nykylitkut on ihan pirun hyviä. Mä oon yllättänyt itteni tai yllättynyt tässä niinku parin vuoden aikana toistuvasti siitä, miten hyviä pesuaineita nämä litkut on. Että jos sä 2023 vielä käytät mäntysuopaa tai fairia mönkijänpesuun, niin lopeta se ja investoi parikymppiä näihin huippulitkuihin. Nämä on oikeasti touhuaminen on kivempaa näiden kanssa. Joo, kiva kun katselitte videon. Ota kanava seurantaan, pysyt mönkijäskenen aallonharjalla ja nähdään seuraavalla videolla. Se on morjentes!